Eikä ollut hieno kesä 2014. Mä oon vielä 15. Tää on laulu omista kaukaisista ennenpäivistä. Olkoon ne teille sit tää kesä. Tää on Koredon lento. Kädet ylös. Muistatko ennen päivää? Muistatko vielä kesän 96? Vuoden omat nuoruuspäivää, jotka vuoden jälkeen alistuu. Kun sun vanhempien luona kuuma kesäilta istuttiin. Hauska ero mun rahassa kertoi tarinoita ja me laulettiin. Kesät talvet filmeillä rannoilla ostamilla poljettiin. Ja nousee sen kesän kuuman päivän. Elän uudestaan. Sen kesän kuuman päivän. Elän uudestaan. Hienoa, pitäkää toi. Sitten leivoksen apuihin ja viereen tuolin siihen sydämeen. Kerran ensimmäisen kuolin, kun meitä enää todessaanuten. Mä sanoin nyt vielä hetki, tehdään uima retki viimeinen. Ja missä oli kädet? Ai kesän kuuman päivän.